kohti Margariinin taloa. Kato, kun tää mun lento näyttää ATM tältä. Joo, by the way, tervetuloa ekaan videon tällä kanavalla ja me mennään tapaan Margariini. Margariini Baker. Mä en edes nostanut tuota siltaa vielä. Aha, tästä tulee joku puolen tunnin video näköjään. Speedrun. Mitä se siinä rakee? Hullu muija, siinä on Margariini. Älä kato tänne päin tautta. Menet just sinne minne minun pitäis. Onks sulla aivovamma? Joo, on vaan. Älä kato taaksepäin. Okei, takas tänne. Ovikki. Avaa vähän. Voi olla aika tylsää kommentaaria tehty ekaksi videoksi. Mitä odotit? Ei tätä varmaan edes kato kukaan. Hyvästi. Tää mulla on repussa. Ai niin kun mulla on Infinite ammukin päin, niin ei se kaikki tää haittaa. Kai mä teen vielä playthroughin tästä. Seinällä. Sä saat proteiinia aamupalaa. Mankels. Tarttuuko se lapsien ääni tuohon sun mikkis, kun kuuluu semmoinen? Mä näköinen en edes oo tappanut. Mä en oo tappanut ekaa Margariinin muotoa. Kuole. Mä vannon, että toi yksi näkee sen, se vanhin, niin se näkee sen. Se näkee Ei, oota. Mikä hyttynen siinä? Nää on jostain Amazonista nää moskiitot. Okei, ei oikein houkuttelisi ehkä. Onneksi mä oon niin hemmetisti hakannut tätä peliä, että mä teen kaikki parhaimmat taktiikat tähän. Että mä ammun sitä Magnumilla naamaa. Kato, ei ketään. Ai mulla ei Crow-kiitäkään. Ois sekin pitänyt odottaa. Mä leikkaan tästä varmaan puolet irti, jos mä osais leikata vielä videoita. Mä voin opettaa. Okei, sä sanoit, että mieluummin tappaisit itses. Let's go. Pitää löytää varisavainen kyllä tuota kautta me tiedän kumminkin missä on. Tuhoutumattomatlamput.com. Mistä noita saa? Miten haluaisi kyllä. Sen verran on tullut tuota VR:ää pelattua, että itekin tarvis. Ei Margariini, ei. Ei. Nyt pala. Ai. Ai, elä nyt jää siihen jumiin. Hullu. Menee jo kaikki hiilit tähän. Sinä voit palaa helvetissä. Ja sinä voit kuolla. Mitä sä heitit mut vaan ympäri? Kuoliko se jo? Kuoliks se? Mulla ei mitään hajua. Ai hemmetti. Mikä sinä? Läskimoose siinä. Ei, nyt. Ei. Mä en oo kuolemassa näille läskimooseksille. Ei. Nyt äkkiä hei. Ovi kiinni. Ei tarvi katsella noita. Ei sinuakaan tarvitse katsella enää. Palakaan herran. Käänte.
Se on tuolla se. Painu sinäkin nyt. Hevo 6. 2 tilaa. Ei kaikki ei mahu mukaan. Ajan, mä otan tän vain jostain mistään. Ehkä mitä muuta. Mä otan mun pistooli. Katon ympärilleni. Totean, että täällä ei ollutkaan Mr. Retriever. Onko se yksi mamma täällä? Muumimamma. Ei näy, mutta kuuluu hirveä nitkutus ja natkutus. Polveko siellä natisee? Käytä pepantteenia tai jotain. Noniin. Sitten tappamaan margariini. No niin. Kato. Eikä tää. What? Mitä? Ja me ollaan ilmeisesti niin paljon syöty noita toukkia tosta seiniltä, että lattiakin petti alta. Tuolla. No. Se oli siinä. Luulitko oikeesti? Se oli kyllä siinä. Just näin hyvä mä oon tässä pelissä. Mä tapoin sen ekalla. Ei ollu edes vaikeaa. Söis. En mä viitti tonne mämmiin mennä, kun se sattuu. Nyt näkyy. Auki niinku ois jo. Mitä sä ähkit? Kuole. Kiitos. Tuon tarvii lampu. Toinen luodin kestävä lyhty. Ai kuinka ihanaa. Itsestään soittava pieno, joka itsestään soittaa tällä kertaa. Ei niin luodin kestävä hattu, jolla ei oo fysiikoita. Ja palleista kattoo hirtettyjä vauvoja. Aiku pöhä. Sitten olisi tarkoitus lähteä tonne. Ai no eipä oo sitten lähteä takaisin. Piti löytää se siellä. Auki boksi. Mitä salkusta löytyy? Onko Pokemon-kortteja? Onko... Se on serum. Tällä parannetaan vaimo. Sitten mä se joskus turpakimuja. Sitten pitää vastata tähän puheluun. Did you find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any, but I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right. A head? I think I have that around here somewhere. You do? I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it. No niin. Let's go. Mitä mulla on inventorissa? Jaa, vai paska. Vaimo päätti herätä uusiksi henkiin. Se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Avioero. Eiku. Siis meidän pitää pakottaa. Kuolla. Tappaa. Kyllä. Sitä ennen me menen hakemaan vähän tavaraa ja heittää tavaraa ulos mun taskuista. Vähän jakoon. Auki vaan. Tiedätkö, kun mä opin semmosia juttuja, joita mun olisi pitänyt oppia niin kauan sitten tässä vitun pelistä. Eiku, tonne. Tonne.
Crankillä ei nyt vittu enää tee mitään tuonne. Sitten täältä otetaan nämä. Nämä oikein muuta tee millään muulla. Tuokussa. En mä kyllä tota käytä, en mä niin jos on. Mä käytän vaan Infinite Ammua, koska mä oon niin nössä. No niin. Takas. Jää mato. Sitten extra protskui siitä niin. Siis se on jättänyt jo. Jätti se ainakin peräänsä tämmönen ihme mämmi. Scheisse. Jonkun raida. Jotain nestettä. Ja nyt te ollaan täällä. Tiedättekö te mikä toi? Tää on vessanpönttö. Jos ette tiedä. Mutta siis. Heitetään menee. Koska meitä ei ammu sillä mitään. Tää on siellä. Mikä se on siellä asuntovaunussa? Asuntoperävaunu. Siellä vessassa pöntön vieressä. Sieltä löytyy Magnum QT. Ja. Ala kertoo vaan. Ja se jo natissee ja ähkiä ja mitä muuta vielä. Okei. Ai jaa, nappas mut silti. Aika kova ääni. Päästä. Tää on hyvä shotgun, koska tää voi tehdä näin. Speed reload. Nopee, helppo. Sen osaa vaikka sun 90 vuotta vanhaa mummosta osaa Spider-Woman, Spider-Woman, Spider-Woman. Tippu alas katsotaan. Ai katso. Tipu uusiksi. Kuole. Jos tää nyt tähän kuolee, tää on aika antiklimaattista. Pakko myöntää. No joo, näytä sitä sun ihanaa persettä. Ai lähti. En pidä tosta äänestä. Miksi se vääntää jonkin näköistä torttua vai? Mikä toi hirveä ähkintä ja kaikki muu? Juu. En halua ehkä enää tietää. Haluan polttaa jälkeläisessä. Ne ovat aika. Oh, what? Irti! Mä yritän hakata tätä muijaa. Ammu. Ota se. Ottaa uusiksi se. Koska se on hauskaa ladata aseita. Joka miestä ei on, saa lähteä tästä videosta. Et jos synnytä mitään uutta armeijaa siellä oikeesti. Tai edes väännä sul scheisse. Ja se kävi vääntää toisenkin torot. Mut tosu paskahan jo nyt houkuttelee näitä banaanikärpäsiä niin helvetisti. Niin. Jos sä vaikka et vääntäis sitä paskaa. No niin. Täytyyhän se sitten tietenkin vääntää paskaa. Mulla ei kyllä aikaa tolla teeseen. Arvitas. Onko se siinä sen kolmannessa muodossa, missä se vaan pyörii tällä nelinkonti? Joo on. Puoliksi. Get wrecked, vanha Anna. Muutu kiveksi. Kivekseksi. Lentää verta vaikka olet kiveä. Fucking stay dead, okay?
No niin, ja siinä on meidän lyhty. Taitaa loppua tähän. Musta tuntuu, ettei kauhean moni ihminen tätä katoo, mutta jos kattoo, niin tilaa. Ja jos et se tilaa, niin... Näetkö sä tän haulikon tässä? Näetkö sä, kun mä lataan sitä? Mä tuun sun ovelle tän haulikonkaan 3 aamuista. Okei. Okei. Se oli tässä.